Mulla on ollut tähän asti semmonen Snapchat-privaattistori, mihin mä oon tämmösiä autopäivityksiä lattaillut, mutta mä huomasin, että on vähän vaikea puhelimella kuvata samalla, kun tekee näitä hommia, koska luonnollisesti kädet on monesti aika likaaset, niin mä päätin laittaa vaan sitten GoPron kuvaamaan ja sit mä teen etujarruremontin tässä videolla ja huolehdin editoinnista sitten myöhemmin. Eli nyt. Joo. Tästä kuitenkin huomaa ehkä vähän semmoista pientä sekoilua, koska GoPron akku olikin yllättävän huono, niin filmi katkesi aina välillä ja sit piti jättää akku latautumaan sillä aikaa, kun jatko tätä remonttia. Mutta kertokaa kumminkin palautetta, että miltä ne tämmöiset videot vaikuttais, jos tekisi jatkossa tähän tyyliin sitten enemmänkin. Siinä irtoilee aika nätiisti noita pultteja, mitään ei katkennu. Mikään ei ollut ruostunut kiinni liian pahasti. Joo, tosta huomaa, että skipattiin tänne kuskin puolelle ton levyn laittamisen jälkeen. Mut joo, siinä taas puhistan noita osia ja vähän tiskaan. Sitten mä päästin Matiaksen puristamaan ton sylinterin kasaan tuosta ja joo, siinä taas näkyy, että on vähän likaiset kädet jo tässä vaiheessa. Siinä mä yritin laittaa satulaa paikoille ilman levyä. Sitten mä tajusin, että se levy pitää puhistaa. Tässä sellät menee ihan oikein. Sitten mä yritän vähän käsiä hinkata vähän puhtaammaksi. Tässä vaiheessa Matias vissiin pölli kameran, että voi näyttää Pemariaan. Ihan nätti tommonen E34, oiskohan 87 vuosimallia ollut. Joo, siinä sitten olikohan mulla väärä pultti, kun ei mennyt paikoilleen, mutta nyt ilmestyi palatkin siihen ja nyt mä rasvaan liukutappia ja laitan sitä paikoilleen. Siinä se näkyy. Jostain syystä piti työntää se tolleen hitaasti tuonne. Sinne sujahti sitten toinen liukutappi. Vähän tosta noin pyyhkäsee vähän pölyjä pois ja sit vaan kunnolla sitä rasvaa ja suojakumi. Sitten mä laitoin senkin paikoille, mutta se ei varmaan näy tässä. Joo, sitten mulla oli tuo sylinteri tuolla ylhäällä kiinni. Nippu sitten, ettei olisi ton jarruvaijerin varassa, mutta se ei meekään paikoilleen tässä. Oli sylinteri vieläkin vähän liian ulkona, vaikka mä tossa yritän väkisin sitä työntää sinne, niin joo, Matias kävi puristaa sitä vähän lisää kasaan. Ja sit se sujahti oikein kivasti tuohon. Noin vaan. Sitten vaan tiukasti kaikki kiinni, ettei irtoille ja sit se olikin siinä. En kuvannut ilmaamista, mutta tommoset nesteet siellä oli.